kahvipannua. Ei kun se on kova. Kova ja. Taalia tallan. Virran Oskun naapurissa siinä. Mikä se on? Niin, lentäjäisiä. Kokki tänne. Nämä oli nämä veljekset. Mitä nyt tapahtuu? Niin, nehän oli täällä puuheen. Onneksi on talvi, ettei kanna järveen. Sillä ei tunne niinku nyt Osku ja Riikka tunne, koska nyt on opana nähty. Tuossa Lehtisen Pekka. Huomenna on koskaan tuntenut. Värne ottaa. No niin. Mä en Lähtee pienen kiitospuheen. Kiitospuheen lähtee Kalastuskunnan puolesta. Ja Kalastuskunta kiittää tämmöisestä tästä laavurakennuksesta. Eri talkolaisia ja erityisesti Jussi Prihtiä tästä kiitetään. Kalastuskunta kiittää ja tää on ollut mahtava ja tuntuu alkuja niin kuin epätoivoiselta, mutta tää on tehty, tää on rakennettu ja tää on toteutettu tää homma. Koska se tuli mieleen? Oltiin Kännissä siellä Riihimäessä. Linja-autossa. Eiköhän tehdä se takaisin ja tehdään se kives. Ja nyt ollaan taas vähän käynyt. Niin. Tää on kyllä ihan ihmeellistä tää meidän Tää menee niinku... Hienoa, että tää on toteutettu nyt. Ja tää toteutuu aika pienellä aikavälillä. Ja näin voi muuta kuin kiittää teitä kaikkia. Mä en nimeä ketään. Tässä on ollut kaikkia helvetisti mukana. Teitä hyviä sallia. Te olette kyllä hienoja, että olette ollut mukana tässä touhussa. Tää on hyvä touhu ollut ja nyt tää on melkein niin kuin valmis tää rakennus. Voiton puolella hyvästi. Silloin kato, Viimeistelyä tapettajia vaaleja, ne tämmösiä pikkufiksaamisia silloin ja... kun tultiin viime lauantaina, kun oli se hirsikas tuossa rannassa. Se on aika mahdottoman Marko tuli ensimmäisenä ja olin tuolla traktorilla tuolla rannassa ja siihen tuli sitten vielä toi sieltä roppuisesta toi Rasinen. Miten se Rasinen? Ja sitten rupesi tulee porukkaa. Pekka sitten tuli kanssa, että ruvetaan tota hirsikasaa siitä. Ja katsoin kellosta, että jumalauta ei mennyt kuin tunti, niin se saatanan kasa oli melkein hävinnyt tosta. Sali Kokki ensimmäinen, kun oli valokuvassa. Mä sanoin Ristolle, että nyt tulee ensimmäinen kivi, että kuva. Siinä voi sanoa vaan kiitos, että